muistathan. Kivut ovat tänään olleet pahemmat kuin koskaan. Hieroin itseäni yöllä makaamalla tennispallon päällä ja siitelemällä sitä kipupisteestä toiseen. Ilmeisesti se vain pahensi tilaani. Päivällä pyöräilin Rauhaniemeen ja tuskissani takerruin erääseen sattumalta vastaan tulleeseen Pekkaan, joka 80-luvulla paljon istuskeli tillikassa. Myöhemmin en ole ollut häneen missään yhteydessä ja hän oli jo kokonaan unohtanut minut. Yritin virkistää hänen muistiaan kertomalla, kuinka kerran yhdessä olimme tillikasta jatkaneet läheiseen yökerhoon. Näin siellä naapuripöydässä surullisen naisen, joka ilmeisesti oli tullut sinne aivan yksinään. Minun kävi naista sääliksi ja pyysin Pekkaa hakemaan häntä tanssimaan. He tanssivat ja Pekka toi naisen pöytäämme. Elettiin syksyä. Nainen oli käynyt sienessä. Ja jäimme sulkemisajan jälkeen Pekan kanssa yökerhon rappuselle odottamaan, kun nainen haki läheisestä asunnostaan suppilovahveroita, joita lähdimme kolmistaan paistamaan Pekan kämpälle piispalaan. Tästä tuleekin nyt oikea henkien taistelu, sanoi Pekka odotellessamme naista. Perillä ensin valmistimme sienimuhennuksen ja nainen laittoi sekaan niin paljon valkosipulia, että Pekka sai siitä huomautuksen työpaikalla seuraavana päivänä. Syötyämme keskustelimme muun muassa musiikista. Aulis Sallinen on säveltänyt Paavo Haavikon librettoon oopperan. He eivät muistaneet nimeä ja autoin heitä. Ratsumiehet kusalla. Halusin olla henkevä, mutta nainen ei tuntenut suomalaista kulttuuria kovin hyvin ja viittaukseni meni häneltä ohi. Hän oli saksalainen ja oli asunut Suomessa vasta 8 vuotta. Pekalle olisi sopinut, että olisimme kaikki yöpyneet hänen luonaan. Mutta pelkäsin jääväni kolmanneksi pyöräksi ja aloin tehdä lähtöä. Silloin nainenkin päätti lähteä ja käsi kädessä kävelimme takaisin keskustaan. Olin voittanut ensimmäisen erän, mutta myöhemmin nainen oli soittanut Pekalle ja ehdottanut tapaamista. Olin siis sittenkin ollut pelkkä esiliina. Pekka ei muistanut tapausta. On uusi päivä. Luotin juuri edellisen jakson isällä. Hän on sanonut, että matkakuvaukseni ovat parasta, mitä olen kirjoittanut. Mutta nyt hän ei vaikuttanut erityisen ihastuneelta, vaikka olihan tämäkin yhdenlainen matkakuvaus. Ei auttanut, kun yritin selittää, että haluan myös sillä havainnollistaa lukijalle, kuinka valikoimaton muistini on. Muistan kaiken, koska merkittävälle ihmiselle kaikki on merkityksellistä.